Se on niin pieni. Hyvin sekin vaan vetää. Eli tuossa muut jäljellä tytöillä ja kilpailuissa tällä matkalla on Pia Turusen nimissä. Lappeenrannan ryhmäriltä edustanut Turunen kauhoi vuonna 2012. Kisäännytys ajaksi 2:27.97. Ja vahva on kyllä Aurajoen uinin edustus tässä 14-vuotiaiden finaalissa. Neljä uimaria ja puolet erästä on Aurajoen uinin edustajia, kun Raisi ja urheilijoiden Anja Kallio aloittaa vahvemmin sieltä nelossa rotepotituksella 2. Iina Pollari seurasi kakkosena ja kolmantena Anna Vira. Ja näin tullaan kohti 100 metriä ja Anja Kallio on sieltä väkevässä vauhdissa. Hänellä olisi tuo muuntoaika lyhyen radatuloksesta reippaasti alle tämän pitkän radan kisaesityksen. Nyt on kysymys sitten siitä, pystyykö Kallio tänään lunastamaan tuon muuntoaikansa tässä kuumassa erässä. 100 metriä täytyy aikalaan 1:07.10. Varsin oikea johto on nyt kyllä Kalliolla siellä tavallaan 4. Iina Pollari Vaasan osassa tulee nimittäin toisena vasta 5.4 sekunnin päässä. Kolmantena sitten kääntää Anna Vira. Ja Viralla on sitten hieman lähempänä tuo kakkostila kuin Pollarilla tuo ykkössiä. Ja sitten tämän kolmantena takana on hyvin tasainen rintama sitten kärkkymässä vielä tuota tällä hetkellä Anna Viran pitämään kolmatta sijaa ja mahdollista bronssimitalia. Mutta katsotaan miten edistyy, kun viimeinen käännös siellä tapahtuu. Anna Kallio Raisiosta edelleenkin vankassa johdossa ja pistelee kyllä hiljaa vauhtia. 39.20 on Kallion 3.50 tästä matkasta. 1.46.30 on väliaika, joten hän pystyy kyllä vetämään siihen vielä semmoisen 40 sekunnin viimeisen virstan, jotta kisaerätys tulee, joten kyllä se on tänään nyt menossa rikki Kallion toimesta. 3.9 hän varmaan pystyy tämän viimeisen ottaa, mitä tästä vielä kiristämään. Sillä hyvältä näyttää meno tässä kohtaa, eikä ole mitään pahoja puutumisen merkkejä. Kyllä Kallion monissa tyyliästä perustelua maaliin asti. Sieltä tulee kakkonen sitten Iina Pollari ja tiukka kampoa täällä kakkonen sijasta. Mutta näin tulee Anna Kallion Raisiosta ja pyyhkii huippuajalle. 2:26 tasan. Anna Kallio pitää sensaatiomaisen aikaan siitä nelosalottaan. Ja sitten Iina Pollari tulee kakkoseksi ja kolmosti lain kappaleen on käytävässä nimisen tyyliä. Se on aika hyvitelemätön tässä unissa 2:26.